Sähkövalo syttyi Savossa vuotta ennen maailman ensimmäisen sähkölaitoksen käyttöönottoa New Yorkissa. Ennen Edisonin keksintöihin perustuvaa Pearl Streetin sähkölaitosta rakensi varkautelainen koulupoika 18-vuotias Axel Gottfried Strömberg omin käsin ensimmäisen dynamon vuonna 1881. Kuopion kaupungintalolle harkittiin ensimmäistä kertaa sähkövalaistusta jo vuonna 1885. Petroolivalaisimien aika kesti vielä reilut puoli vuosikymmentä, kunnes nykyisen Savon Sanomien toimitalon paikalla sijainnut sähkövalotehdas sai rakennusluvan. Strömbergin tasavirtadynamon tuottama sähkö sytytti 50 kynttilän tehoisen lampun Otto Wilhelm Backmanin kirjapainon pihaan. Tuo valo, noin 150 wattia, oli niin tehokas, että tarina kertoo kirkontornissa päivystäneen palovartijan hälyttäneen palokunnan paikalle tulipaloa sammuttamaan. Syyskesällä vedettiin johdot läheisiin Vuorikadun varrella olleisiin liikkeisiin. Savolan kirjakauppa, Lignell et Piispanen sekä Kiljander et Kellgrenin myymälät saivat valaistut näyteikkunat. Vuonna 1896 Kuopion kaupungin johto ja luottamusmiehet päättivät siirtyä Backmanilta ostettavaan sähköön. Oikein kiihkoisaksi mainitusta kokouksesta jäi jälkipolville kuopiolaisen valtuusmiehen, pastori K. Lyytikäisen kotimaista polttoainetta tukeva energiapoliittinen linjaus, jota kaupungissa noudatetaan jo 3. kuluvaa vuosisataa. Kaupungin olisi välttämättä edistettävä yritystä, jolla tulee olemaan kansantaloudellinen merkitys. Sillä silloin kaupungin rahat eivät mene öljystä ulkomaille, vaan me saadaan omat halkomme muutetuksi sähkövaloksi. Tuossa kokouksessa lausuttiin ensi kerran ääneen myös Kuopion oman kunnallisen sähkölaitoksen tarve. Eikä Kuopiossa nuukailtu. Valtuusmiesten asettama sähkövaliokunta suunnitteli Backmanin kanssa Kuopioon 98 katulampun valaistuksen, kun paljon suurempi Tampere katsoi tulevansa toimeen 86 lampulla. Helsingissä sähkövalot syttyivät ensimmäistä kertaa Heikinkadulla, eli nykyisellä Mannerheimin tiellä, vasta 15 vuotta Kuopiota myöhemmin. Kuopiossa oltiin pääkaupunkia edellä myös energiapolitiikassa. Osa kunnallismiehistä piti sähköä ylöllisyystavarana. Pelkästään kaupungintalon sähkövalaistus oli valtuuston esityslistoilla vuosien 1897–1900 aikana ainakin 12 kertaa. Backmanilta ostettu sähkö valaisi katujen lisäksi muun muassa kauppahallin, kuumesairaalan ja pesuhuoneen, kunnes koitti 1. kesäkuuta 1906. Tuona päivänä 15 lisävaltuutetulla vahvistettu valtuusmiesten kokous päätti valaistusvaliokunnan ehdotuksen mukaisesti, että kunnalle hankitaan oma sähkölaitos. Näillä sanoilla 1. kesäkuuta 1906 noin kello 19.30 vahvistettiin Kuopion kaupungin sähkölaitoksen rakentaminen. Seuraavan vuoden 1907 jouluna kaupungin isät pystyivät herkistyneinä toteamaan, että kaupunki valaistaan myöskin kaarilampuilla ennen jumalanpalveluksen alkamista. Kuopio oli saanut oman sähköntuotantolaitoksensa. Seuraavaksi tuli kiire löytää osaava isännöitsijä sähkölaitoksen johtoon. Hänen palkakseen esitettiin 500 markkaa kuussa lisättynä osuudella vuoden nettovoitoista. Kuopiossa puuhailtiin siis energiayhtiön johdon bonusjärjestelmää jo lähes 100 vuotta ennen kuin asiasta nousi toisaalla kansallinen haloo. Bonusjärjestelmä ei saanut kannatusta ja 2 ensin valittua insinööriä kieltäytyi. Syksyllä 1908 toimen otti vastaan sähköinsinööri Oskar Hammar Terhi. Kuopion sähkölaitoksen uudet koneetkaan eivät riittäneet tuottamaan tarvittavaa sähköä. Isännöitsijä Terhi sai tehtäväkseen tiedustella, olisiko pylväs- ja jakelupolitiikalla ahtaalle ajettu Backmanin Oy Kuopion sähkölaitos valmis myymään yrityksensä kaupungille. Lopulta viimeisetkin yksityisen laitoksen 215 kuluttajaa siirtyivät kaupungin verkkoon vuoden 1912 aikana.
Ensimmäisen 5 vuoden aikana sähköenergian tarve Kuopiossa lähes 5-kertaistui. Valtuusmiehet hyväksyivät esitetyt suunnitelmat kaupungin sähkölaitoksen laajentamisesta. Tässä vaiheessa kuvaan astui entinen valtuusmies ja kauppaneuvos Herman Saastamoinen. Hän esitti kaupungille voivansa tuottaa kaupungin tarvitseman lisäsähkön. Herman Saastamoinen ei jäänyt odottelemaan kaupungin hallinnon päätöksiä, vaan käynnisti voimalaitoksen rakentamisen Haapaniemelle rullatehtaan ja myllyn viereen. Kaupunki teki Saastamoisen kanssa sopimuksen, jossa sähkön hinta sovittiin kiinteäksi seuraavan 10 vuoden ajaksi. Sen verta pelimies Saastamoinen oli, että hän puhui puheenjohtaja Antti Kaukosen esittämään sopimukseen ilmaisen sähkövirran omaan talouteensa. Kun asia meni läpi mutkitta, tilasi Saastamoinen nykyisen Anttilan kulmalla sijainneeseen asuin- ja liiketaloonsa virtaa vievän sähkölämmityksen. Niinpä sähkölaitoksella ei voitu talvisin siirtyä enää yöaikaan pelkän akkuvirran varaan, vaan generaattoria oli pyöritettävä, jotta Saastamoisen talo pysyi lämmössä. Herman luopui sähkölaitoksen hallintoa närästäneestä sopimuksesta vapaaehtoisesti vuonna 1914. Ilmaisesta sähköstä nauttivat myös ne lamppuluvun mukaan sähköstään maksavat taloudet, jotka asensivat lampunkantaansa sähkölaitoksen omasta myymälästä saatavan pistorasian. Tämä mahdollisti vaikkapa 400-wattisen sähkösilitysraudan kytkemisen lampun johtoon. Sanomalehdessä julkaistiinkin ilmoitus: jos vastaisuudessa tullaan tällaista huomaamaan tapahtuvaksi, asetetaan asianomaiset henkilöt syytteeseen sekä sitä paitsi lopetetaan heille sähkövirran antaminen kokonaan.